Olipa ne bileet sitten eilen kyllä, nyt on vähän tämmönen väsynyt olo sitten pukilla perkele, en tiedä sitä mitään, ei vaiska. Mä etukäteen nauhoittelen näitä jaksoja sitten ja eilen tosiaan pikkujoululähetys oli, totta se meni hyvin. Tää on tosiaan 3 viikkoa ennen lähetetty, tai nauhoitettu tämän. Mutta niinku kuitenkin, ollaan palattu ihan tähän niinku joulukalenterin luukkujen pariin ja viime jaksossahan, tai eilen tästä unboxattiin tämä tämmönen Event Horizon science fiction elokuva Paul Andersonin skifi-kauhufilmi, joka on ihan jees, ihan jees. Mutta nyt sitten sunnuntain kunniaksi katsotaan luukku numero 17, perkele! Ja näyttää siltä, että vuorossa on jälleen kerran VHS-kasetti, niitä ei koskaan voi olla liikaa. Ja nyt sitten sunnuntai kunniaksi, niin tää on varmasti todella todella loistava VHS. Minä en todellakaan tiedä, mitä Jyri näihin on pistänyt näihin lahjoituspakseihin, mutta näitähän minä olen tässä unboxailut teidän iloksenne vaikka kuinka kauan. Katsotaas nyt sitten, mitä tässä on kyllä. Oho! Musta leijona! Mikäs perskalle tää tämmönen on? Okei, Showtimein julkaisija, vähän vanhempaa Showtimea. Siitä tietää, että no Showtime on tämmönen aika yleinen videolevittäjämerkki Suomen videomarkkinoilta sitten. Ja nehän levitti paljon tätä Cannonia Suomessa ja muutenkin helvetisti leffoja kyllä niin kuin on. Varmaan kaikille, jotka on elänyt Suomen vuokra-VHS-ajan läpi, niin varmaan on tuttu tämä tämmönen sininen kansimalli kyllä. Ja tää on tosiaan, niin kuin sanottu, vähän sitä vanhempaa mallia, koska tässä ensinnäkin noin K16-tarrat on teipattu tohon, vaan liimattu tohon. Ja sitten tässä on tämmönen kylkikansi, mikä on paljon siistimpi kuin se myöhempien aikojen se semmonen tylsä viivakoodi sitten jo. Noniin, tää elokuva, tässä näyttelee Leslie Stevens ja alkuperäinen nimi on Three Kinds of Heat ja oi, kuka tässä näyttelee? Robert The Exterminator Ginty! Ai saakeli, mä en tästä maalauksesta tunnistanutkaan, mutta tässä on kyllä Robert The Exterminator Ginty! Hän joka mies, joka tiedetään ainoastaan vaan yhdestä roolista, Robert The Exterminator Ginty roolissa. Mies, joka muistetaan The Exterminator-elokuvasta. Olet varmaan nähnyt hänen elokuvassa Robert, elokuvassa The Exterminator. Hän on Robert The Exterminator Ginty. Tässä ei tarvita lukea. Tässä kannessa ei nyt jostain syystä lue The Exterminator. Tää on sen verran myöhäinen elokuva, tää on 87 vuodelta, että ne on kannentekijä varmaan ajateltu, että okei, ei kukaan enää muista The Exterminator vuodelta 80. New York, Lontoo, Hong Kong. Rikollisuudella ei ole enää pakopaikkaa. Ohjaus Leslie Stevens. Kolmen mantereen poliisi voivat mustan leijonan kuumilla jäljillä. Kaukoitä terrorisoi mafiajärjestö Musta leijona. Englannin salainen palvelu käynnistää operaatio ilotulituksen, jonka johtoon määrätään erikoisagentti Elliot Cromwell. Hänen tehtävänään on selvittää mustan leijonan ja järjestön henkilöisyys ja tuhota järjestö lopullisesti. Avukseen hän saa 2 naispuolista poliisiupseeria, New Yorkin poliisin uhkeimman vaaleaverikön Terryn ja salapeleisperäisen seksikkään Seanin Hongkongin salaisesta palvelusta. Elliot pääsee mustan leijonan jäljelle, mutta jäljet ovat kuumat ja ne hehkuvat vaara ja kuolemaa. No niin, nyt kuulostaa kyllä todella hyvältä. Tää on semmonen filmi, mikä kyllä varmasti päätyy Videospacein videohyllyyn kyllä, koska tässä näyttelee Robert The Exterminator Ginty! Pukin suosikkinäyttelijä kyllä pörkölle. Tämä oli hieno yllätys kyllä. Kiitoksia paljon sinne Jyrille kyllä. Ja pistähän kyllä sieltä kuule kanavaa tilaksi, jos on vielä tilannut. Ja minä kiitän sinut, että jaksoit katsella ja kaikkia näitä supersäkkijäseniä tässä. Ei, huomenna on 18. päivää. Katsotaan sitten, mitä luukku tuo sitten tullessaan. Tätä en ole nähnyt, mutta tää pitää mennä sitten heti katsomaan. Oi, no niin, se on moro. Oi.